Tervetuloa kasvattomien kahlitsemattomaan kokoukseen. Tänään kuljemme 7. askeleen. Seitsemäs kuu. Ja 7. askel. Nimettömien ryhmässä 7. askel. On ikään kuin 6. askeleen toistoa, joka oli pyytää Jumalaa poistamaan kaikki heikkoudet. Nyt kasvottomien ja kahlitsemattomien ryhmässä askel oli vahvistaa kaikkia heikkouksia ja nyt kun 7. askel nimettömissä on nöyrästi pyytää Jumalaa poistaa kaikki vajavaisuudet, niin kasvottomat ja kahlitsemattomat näkevät asian niin, että parempi keskittyä päämääriin. Askele ei ole kulku huonompaan suuntaan. Nöyryys on hyvä. Ja toki nöyrästi. Ja nöyräksi tekee löytää kaikki omat vajavaisuutensa. Mutta jos ottaa askeleen siihen, täytyy myös ottaa askel pois vajavaisuuksestaan. Taas Jumala ko poistaa kaikki vajavaisuudet. Mitä jos kaikki vajavaisuudet poistetaan? Olisiko silloin kaikki paratiisia, pysähtynyt tila, jossa ei ole mitään kasvun varaa? Sen takia kasvottomat kokevat, vahvistettava heikkouksia, kunnes ne muuttuvat vahvuuksiksi. Joista voi olla ylpeä. Sen sijaan, että jää nöyristelemään johonkin. Parempi olla, että ottaa askeleen
kohti asioita, joista haluaa ja voi olla ylpeä. Ja mitä tulee siihen, miten heikkoudet vahvistetaan. Johtaa siihen. Kuinka sinä voit tutkimalla vajavaisuuksesi, omia vireitäsi, ottaa vaarin ja löytää ja vahvistaa itseäsi samalla lailla kuin monet tietoturvallisuusfirmat maksavat hakkereille, jotta he yrittäisivät murtautua heidän systeemiinsä. Jos he onnistuvat, tiedetään silloin, ahaa, siinä oli heikko lenkki, vajavaisuus, joka pitää korjata. Ja kun vähitellen näin on käyty läpi kaikki vajavaisuudet ja korjattu ne vastaavilla vahvuuksilla ja hyveillä, niin tulet huomaamaan, että voit olla ylpeä kaikista niistä asioista, jotka kahlitsevat sinua aikaisemmin. Ja nyt ne ovat sinulle voiteluainetta, moottoriisi, jolla kuljet kohti tahtoasi, toteutat täydellisesti oman tahtosi ja tietoisuutesi.